to avoid fainting, keep repeating. It's only a movie. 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 Mutta se ei ole mikä tahansa elokuva, vaan tämä on Wes Cravenin ensimmäinen ohjaustyö. The Last House on the Left vuodelta 1972. Kyllä, tämä on nimenomaan se pahamaineinen elokuva, joista ehkä äitisi tai isäsi on varoittanut. Tämä on niin sanottu Grindhouse-elokuva, eli semmoinen elokuva, jota esitettiin Amerikassa drive-in teattereissa ja sitten tätä vähän pienemmissä, niin kuin ehkäpä ei niin mainstream-teattereissa. Ja nämä teatterit tarvi koko ajan uutta ohjelmistoa, ja he halusivat nimenomaan semmoista ohjelmistoa, jolla he pystyivät niin kuin, helposti markkinoimaan. Ja siis väkivalta ja seksi olivat yleensä näitä tämmöisiä perusmarkkinointityökaluja. Vain näillä keinoilla pystyivät nämä Grindhouse-teattereiden omistajat kautta filmien tuottajat pystyivät niin kuin, jollain tavalla kilpailemaan sitten Hollywood-tuotantojen kanssa. Ja nuori Wes Craven sai sitten pestin, että hänen pitäisi tehdä sitten niin kuin, tämmöinen niin sanottu Grindhouse-elokuva, eli niin kuin semmoinen B-elokuva sitten, mitä pyöritään jonkun toisen featuren perässä. Ja häneltä nämä elokuvan tuottajat tilasivat häneltä sitten semmoitteita mahdollisimman väkivaltainen elokuva. Ja Wes Craven sitten pisti tuumassa toimeen ja teki Last House on the Leftin ja otti siihen inspiraationsa tuosta Ingmar Bergmanin mikäs se on, mansikkapaikka, Smultronstället, vai mikäs tää on, tää neitsytjahti tai joku semmonen. No, se on hyvin löyhästi kyllä niin kun, siis kopioitu tämä idea, mutta niin kun ideahan on tässä seuraava, että kaksi tyttöä, Maria ja hänen kaverinsa, menevät ovat lähdössä bändin keikalle ja menevät sitten ostamaan vähän pilveä. Ja he menevät väärästä paikkaa ostamaan tätä pilveä. He päätyvät tämmöisen Grukin ja hänen jenginsä kynsiin sitten sieltä, ja tämä jengi tappavat sitten nämä tytöt ja raiskaavat vieläpä toisen niistä, ja toinen sitten ammutaan sinne järveen. Mutta sitten tapahtuu niin, että ne joutuu iskee myrsky ja ne menee hakemaan suojaa sitten eräästä talosta. Ja tämä sattuu olemaan tämän Marin porukat, jotka asuvat tässä talossa. Aikamoinen yhteensattuma, mutta tämä on just se kohta, mikä on lainattu tästä Ingmar Bergmanin filmistä, niin joka on sitten taas perustuu johonkin norjalaiseen kansantaruun tai johonkin, mutta siinä on se ironia, että niin kuin nämä surmaajat tietämättään menevät tämän saman niin kuin uhrin vanhempien tykö. Ja sitten nämä sitten lopulta saa selville tämän, että näin on käynyt, että Grook on tappanut heidän tyttärensä ja sen kaverin ja sitten vanhemmat kostaa. That's it. Siinä on niin kuin tämä Last House on the Left on niin kuin siinä sitten pähkinänkuoressa. Ja miksi tämä sitten on niin semmoinen kontroversiaali elokuva, niin kuin väitetään? No siis niin kuin tämä elokuva vuonna 1972 oli oikeastaan ensimmäinen, mikä toi niin kuin tämmöisen niin kuin järjettömän, mielettömän väkivallan niin kuin toi ihmisten keskelle. Hän pisti normaalin ihmisen vastaan puhtaasti ilkeitä ihmisiä. Niin kuin ne ei yritä kidnapata tai ne ei yritä kiristää rahaa, ne ei niin kuin halua varastaa rahaa, vaan puhtaasti ne haluaa satuttaa näitä likkoja sitten. Ja niin he todellakin tekevät sitten. Ja ehkä just tämä aspekti oli se juttu, mikä sai ihmiset sitten niin kuin sokeeraantuun tästä elokuvasta. Ja Wes Craven itse on sanonut, että tämä niin kuin on periaatteessa niin kuin kommentaari amerikkalaisesta yhteiskunnasta, missä oli tosi paljon väkivaltaa, että ihmiset katsoi tosiaan, siis tämä on tehty niin kuin just Vietnamin sodan aikaan, että ihmiset katsoi niin kuin omissa olohuoneissaan, söivät samalla ja katsoivat niin kuin sotaa televisiosta, ja sen aikainen sotajournalismi, tosiaan journalismi, se ei ollut niin kuin näin tämmöistä sliikkiä, niin kuin moderneja, niin kuin nykyään näytetään vaan, kun niin kuin ohjukset osuu targetteihin, ikinä niin kuin nykyään uutiskuvissa harvemmin näkyy niin kuin
verisiä uhreja tälläin, mutta niin kuin siihen aikaan ilmeisesti näky, että niin kuin ihmiset katteli, söi illallista ja katseli, kun omat joukot sitten toisella puolella maailmaa tappavat ihmisiä. Ja samaan aikaan ihmiset menivät elokuviin katsomaan lännen elokuvia, missä ammuttiin kymmenittäin ihmisiä, ja se ei, niin kuin, ei tuntunut mitään. Ja Wes Craven ja tuottaja Sean S. Cunningham, mikä muuten sitten teki myöhemmin sitten Friday the 13-sarjan, niin he päättivät luoda väkivalta-elokuvan tuottajien pyynnöstä semmoisen väkivalta-elokuvan, joka oikeasti niin kuin saa väkivallan tuntumaan pahalta. Ja perhana vieköön he kyllä onnistuivat, varmaan ehkä niin kuin yli kaikkien odotusten kyllä. Siis tämä sai tosi murskaavat arviot, siis niin kuin murskaavan huonot, ja kuulemma ihmisiä lähti elokuvateattereista oksennellen pois, ja niin kuin kaikki suurin piirtein vihasi tätä, ja niin kuin näytti siltä, että Wes Craven ei kyllä elokuvan tekijänä uraa jatka, toisin tietenkin kävi, koska mieshän teki sitten The Hills Have Eyesin ja sitten Nightmare on Elm Street-elokuvat ja kasan muitakin, mutta niin kuin nämä lienee ne tunnetuimmat sitten. Että hyvin kävi Wes Cravenin uralla ja kyllähän se niin kuin sitten kun katsoo Last House on the Leftia tänä päivänä, niin on se vieläkin aika kovaa kamaa kyllä tämä tappokohtaus siinä, missä ne Group ja Company niittaa nämä. Ja siinä on niin nimenomaan semmoinen henkilökohtainen aspekti on siinä tosi vahvana siinä, että ne nöyryyttää uhreja ja niin kuin pistää heidät ymmärtämään sen, että ne tulevat kuolemaan, ja se on jotenkin henkisesti ja fyysisesti tosi rajusti tehty, ja sitten vielä niin kuin pisteenä iin päälle tämä suolistosplatteri, että puukotetaan ja sitten kaivetaan suolet ulos, niin no, mikä on kyllä aika nopea kohtaus, mutta kuitenkin ajatustasolla ja siinä toteutuksen tasolla tämmöistä ei oltu kyllä nähty niin kuin sellainen ainakaan mainstream-elokuvassa. Tietysti oli poikkeuksena Herschel Gordon Lewisin elokuvat, mitkä oli taas enemmänkin sellaisia splatter-komedioita, mutta niin ei nyt voi mitenkään sanoa, että ne olisi ollut niin kuin mainstream-elokuvaa. Nämä Herschel Gordon Lewisin hengen tuotokset. Se, mikä tästä on parasta tässä on mun mielestä, on Grugia näyttelevä David Hess. Piss your pants. Mies on kyllä niin kuin, se on kyllä ilmetty, se on kyllä niin kuin tehty Grugiksi. Se on niin kova jätkä, niin uhkaavan tuntunen olevan paskiainen kyllä. Se osaa vetää sen roolin niin hyvin kyllä, että niin kuin se niin kuin tekee sen leffan kyllä. No, mulla on tässä käsissä Arrow-videon UK-julkaisu, ja tämähän muuten vasta 2008 vuonna vapautui Iso-Britanniassa sensuurista, tämä Last House on the Left. Ja mulla on myös Future-filmin suomalainen DVD tässä, ja olisiko tämä vähän niin kuin samoihin aikoihin tullut Suomessa, ja tämähän on ensimmäinen julkaisu, siis tätä ei ole aikaisemmin Suomessa niin kuin esitetty elokuvateattereissa eikä näytetty televisio, ei tietenkään. Mutta niin kuin mun tietääkseni tämä on ensimmäinen kerta, kun tämä on virallinen suomalainen ensi-ilta tuli DVD:nä. Sitten en tiedä, onko samalla 2008 tai jotain, Wes Craven Collection. Mikäs täällä on? Mikä helvetti täällä on? Mä löysin täältä joku Severance. Mitä vittu? No. Mä en tiedä, mä löysin joku lisä bonuslevyn tuolta, mikä on, en osaa sanoa mistä se jo tulee, mutta niin. Anyway. Niin pointtina on nyt tässä oikeastaan käydä läpi tämä hieno Arrow-videon boksi. Eli siis meillähän on 3 levyn julkaisu tässä. Ensimmäisellä levyllä tässä on Unrated Cut, eli leikkaamaton versio. Toisella levyllä on Grug and the Company -leikkaus tästä ja R-rated -leikkaus. Elikkä sinne leikatut versiot. Mä nopeasti katoin ja kyllähän niistä aika paljon oli saksittu tai R-rated cuttia. Mä en oikein tiedä mikä tää Grug and the Company. Onko siinä kauheasti eroa? Mä en sitä oikein tiedä, mutta ainakin erilainen alkuteksti siinä on. Koska tähän Last House on the Left, sehän kävi monta eri nimivariaatioa ennen kuin
ennen kuin ne löysi sen myyvän nimen, mikä tuli sitten Last House on the Leftiksi. Ja tuossahan filmissä ei kyllä mun mielestä ikinä mainita sitä talon sijaintia, että se olisi jotenkin viimeinen talo vasemmalta tai jotain. Niin kuin, mutta niin kuin, anywho, se kuulostaa hyvältä tämä Last House on the Left. Ja sitten viimeinen levy, mikä täällä sisällä on, no se on nyt mulla tuolla työmaalla, mutta niin kuin kuitenkin uskokaa, tässä on soundtrack tästä leffasta. Mikä muuten on tämän Crookin näyttelijän David Hessin, niin se on itse säveltänyt ja laulaa nämä soundtrackin biisin, mikä tekee sitä vähän ehkä häiritsevän kyllä niin kuin tämä raiskaus- ja tappokohtaukset, kun se on semmoinen tosi niin kuin semmoinen hempeä musiikki. Ja niin, siitä piti sanoa se, että tämä on semmoinen kontrastien leffa kyllä tämä Last House on the Left, että toisaalta se on semmoinen niin kuin tosi grisly, tiedätkö, niin kuin grindhouse, matalaotsainen tappoelokuva, mutta toisaalta siinä on taas sitten nämä kytät ja sitten nämä Marin vanhemmat. Ne on taas niin kuin kuvattu sillä niin kuin tosi tämmöisessä lämmihenkisessä ja jopa komedialliseen sävyyn. Itse asiassa nämä Marin vanhemmat, ne on kyllä mun mielestä kyllä aika täyttä matskua. Se on muuten jännä, että missään näistä ekstroissa tai tässä bookletissa, tässä muuten täällä sisällä on tämmönen bookletti. Missään näistä ei mainita niitä Marin vanhempia, miten ne vaikuttaa tähän leffaan ja näin poispäin. Varmaan just sen takia, kun ne on niin vitun turhia hahmoja kyllä. Mutta joo, täällä on tosiaan tämmönen tosi siisti bookletti sisällä. Kyllä, täällä on pitkä tarina, hienoinen värikuvine. Täällä on niinku elokuvan teosta tällä ja vimpan päälle, kyllä hieno. Ja sitten täällä boksissa on näiden lisäksi on juliste, mikä on pistänyt tuonne seinälle. Se on kaksipuolinen. Siellä on itse asiassa tää kuva toisella puolella. Joo. Aivan mahtava setti. Mahtava. Erinomainen setti kyllä. Joo, tässä on tosi paljon ekstroja. Itse asiassa tässä suomalaisessa DVD:ssä tässäkin on aika hyvin ekstroja kyllä. Ja tässä on nämä samat ekstrat on niin sanotusti archival ekstroja, mutta sitten täällä oli joukko uusiakin ekstroja, oli täällä haastatteluja oli ja Crook Conquers England, tämmöisiä niin kuin näytetty Englannin ensi-illasta ja tämmöisiä dokumentteja niin kuin tosi todella hyvä paketti kyllä, siis definitiivinen paketti kyllä, niin kun, jos niin kun, vaikea kyllä kuvitella, että tästä enää tulisi kattavampaa settiä kyllä tästä leffasta pihalle. Kuvanlaatu, ottaen huomioon siis niin kun lähdemateriaalin, kuvanlaatu on erittäin hyvä. Eli siis tämähän leffa, Last House on the Left, kuvattiin alun perin 16 millisellä ja sitten se blow upatte eli isonnettiin 35 milliselle filmille. Eli vähän samaa mitä tehtiin esimerkiksi Maniacin, Joe Spinelli Maniacille. Ainakin tässä Arrow-videon julkaisu, täällä puhutaan tästä masterointiprosessistakin täällä viimeisellä sivulla, niin sanottiin, että ne on oletettavasti tuhoutunut tai hukkunut lopullisesti nämä 16 milliset masterit. Eli ne joutuu sitten aina käyttämään tätä 35 millistä masteria, mikä siis on isonnettu. Eli se ei ole mikään paras mahdollinen masteri tehdä kyllä niin kuin tämmöinen hieno special edition julkka. Mutta niin kuin, tavallaan siis mä uskoisin, että se on myös niin kuin Wes Cravenin tahto, että se leffa näyttää siltä. Se on semmoinen tosi rosoinen kuvanlaatu ja se näyttää vähän siis niin kuin tosi dokumentaariselta, että se on siinä mielessä niin kuin, kyllä tämä kuvanlaatu tukee sitä, niin kuin, sitä itse sisältöä tässä elokuvassa kyllä. Että niin kuin, en kyllä missään nimessä haluaisi, että olisi jotenkin niin kuin tosi kristallin kirkas kuva, että niin kuin, se ei välttämättä tukisi tätä kyllä ollenkaan tätä niin kuin sanomaa sitten. Todellakin suosittelen Arrow-videon julkaisua. Tästä on niin kuin myös pelkästään tämä ilman näitä lisäkoteloita ja julisteita, niin myös pelkästään tämän saa erikseen, mikä on tietysti paljon halvempi julkaisu tässä. Ja jos se ei nyt kiinnosta UK-versio, niin tämä Suomessa tekstitetty DVD on myös niin kuin täysin passadiversio kyllä. Kuvanlaatu ei tietenkään ole läheskään niin hyvä, eikä ole sama määrä ekstroja, mutta niin kuin kuitenkin, että jos haluaa nopeasti tutustua, niin ehdottomasti tämä on ihan riittävä siihen kyllä. Ja suosittelen ehdottomasti tutustuun. Se ei ole helppo katselu, mutta niin kuin, eikä mun mielestä ehkä välttämättä niin kuin, edes niin kuin kauhean täydellinen filmi, mutta niin kuin, kuitenkin niin kuin, sillä on merkittävä kulttuurimerkitys tässä maailmassa ja nimenomaan amerikkalaisessa elokuvan teossa, että niin kuin, se kannattaa yleissivistyksen pohjalta kyllä niin kuin,
katsoa tämä elokuva. Antaisin sinne 4/5. Viisi kyllä, että sen verran merkittävä leffa on kyseessä, vaikkei ehkä nyt niin hyvä. Tai esimerkiksi joku Texas Chainsaw Massacre, mikä muuten tuli pari vuotta myöhemmin, mikä käsittelee vähän samanlaista aihetta. Vei ehkä vielä vähän pidemmälle sen vielä siellä, mutta niin kuin, se on paljon parempi leffa, mutta niin kuin kuitenkin tämä veikkaan, että ei välttämättä ehkä olisi Texas Chainsaw Massacre ilman Last House on the Left. Mutta hei, kuulkaa. Sitten mä kattelin myös The Last House on the Left vuodelta 2008, eli remake tästä Wes Cravenin elokuvasta. Eli juonihan tässä on ihan sama sillä erotuksella, että niin kun, tiedätkö, tää tytär ei kuolekaan, vaan selviää. Mutta tuota noin, niin spoilasin taas. Mutta tuota noin, niin tekotapan, tai siis tämän elokuvan toteutus on huikeasti erilainen. Eli siis niin kun, tää ei yritä olla semmoinen dokumentaari, tää ei yritä tuoda niin kun, näin niin kuin intiimillä tavalla sinua lähelle tätä väkivaltaa, vaan tämä on nimenomaan rehellisesti on kauhuelokuva, että niin kuin tämä luottaa musiikkiin ja kohtaus jännityksen rakentamiseen ja muutamaan jumpscareen ja erittäin goreisin niin kuin erikoistehosteihin, että tämähän on tehty 2009. Niin, eli tämä on oikeastaan tehty terävimpään tämmöiseen torture-porno-villityksen kärkeen. Ja sen kyllä huomaa, että tässä on todella graafisia erikoistehosteita. Että niin kuin jos splatteria gore haluaa, niin tämä on kyllä huomattavasti räväkämpi kuin vanha versio. Mutta niin kuin kaikessa muussa tämä on paljon paskempi. Eli siis tämä on vain kauhuelokuva. It's only a movie. Niin kuin. Ja se niin kuin on sellainen, että niin kuin tässä tämän ja tämän välissä on ollut vitusti niin kuin hyviä, saman idean hyviä kauhuelokuvia. Että niin kuin The Last House on the Left remake ei niin kuin kyllä mun mielestä tuo mitään uutta niin kuin pöytään, ei yhtään mitään. Että niin kuin, mä en oikein pysty mitään muuta motiivia keksiin tämän elokuvan tekemiselle, kuin että niin kuin saadaan tällä nimellä myytyä lippuja ja saadaan vähän rahaa kirstua. Että se oikeastaan siitä. Tämä leffa ehkä olisi niin kuin kipeästi kaivannut vähän persoonallisempaa ohjausotetta ja sitten erityisesti niin kuin nämä pahikset olisi pitänyt olla parempia. Tämä tyyppi, mikä näyttelee Krugia, niin se on täysin unohdettava. Niin tässä on tuo jäpä Aaron Paul, mikä on niin myös Breaking Badissa. Samoin ehdottomasti halunnut, että se olisi ollut kyllä niin kuin toi niin kuin Krug. Se olisi sopinut siihen paljon paremmin, mutta se ei kyllä ehkä tarpeeksi iso kokoneen siihen. Mutta niin kuin se on kyllä kiistatta, niin kuin se on henkilö, joka osaa näytellä kunnon psykopaattia, niin se olisi kyllä voinut olla siinä kohtaa niin kuin kova sana. Mutta tällaisenään tämä on ihan hyvä elokuva, kyllä sen katsoo, mutta niin kuin, tämä ei mitenkään uraa uurtava, eikä mitenkään niin kuin, tiedätkö, niin kuin, jää kenenkään mieleen, tai niin kuin, kukaan ei voi olla järkyttynyt tästä, siis ellei nyt tietysti niin kuin, siedä, jos ei pysty sietämään graafista väkivaltaa elokuvassa, niin varmaan se saattaa olla sokeraava, mutta ei todellakaan mitään muuta. Että. Mutta siis mä voin ymmärtää, jos joku väittää, että niin kuin, tämä on sen mielestä parempi elokuva kuin tämä, koska niin kuin, tämä on vaikea pala. Tässä pitää vähän niin kuin, keskittyä ja ehkä kenties ymmärtää vähän historiallista kontekstia, jotta tota noin, niin tästä voi nauttia, koska niin kuin, joku saattaa ehkä niin kuin, haukkua tämän aivan täydeksi paskaksi, mutta hän on väärässä, hän ei ymmärrä mitään mistään. Mutta siis tämä on niin kuin ehdottomasti enemmän niin kuin tämmöinen mainstream-elokuva sitten, että niin kuin, se on aivan saletti se. Jees, semmonen mun Last House on the Left -spesiaali. Vielä hei, tähän loppuun mä haluaisin mainita David Hessin muista elokuvista. Eli David Hess, sehän tiedätkö, typecastattiin Talopuiston perällä, eli The House on the Edge of the Park, huomakaa, samankaltainen nimi, mutta niin kuin se, että tämä mies parhaiten muistetaan samankaltaisesta roolisuorituksesta, ja mun mielestä niin kuin Talopuiston perällä House on the Edge of the Park niin menee vielä pidemmälle kyllä kuin toi Last House on the Left, ja tämä Roger Deodato on italialainen filmi, ja tätä ei pidättele kyllä yhtään mikään. Että niin kuin, tämäkin on kyllä klassikko kamaa, ehdottomasti suosittelen katsottavaksi. Löytyy muuten myös suomalaisena DVD:nä tuo. Ja sitten on Hitchhike, mikä on aivan ehdoton leffa. David Hess näyttelee samaa hahmoa jälleen kerran, mutta tämä on
muuten vähän samantyylinen idea, no ehkä vähän twistiä enemmän siinä, mutta tämä on niin auton kyydissä, se on semmoinen vähän niin enemmän road movie. Loistava, loistava, mahtava leffa kyllä. Tätä ei ole Suomessa julkaistu DVD:nä ollenkaan, mutta löytynee ulkomailta kyllä ihan hyvin. Ja sitten hei vielä, tämä oli Kauhun yö, eli To All Good Night löytyy Kino Lorberin Blu-rayna ja suomalainen peräti leikkaamaton versio. Niin muuten oli muuten nämä kaksi muutakin on suomalaista VHS ja ne on leikkaamattomia. Mutta tästäkään ei ole suomalaista VHS, ei kun DVDtä, vaan pelkkä tämä VHS ja tämä ulkomailta löytyy tämä Blu-ray. Ja mä en millään muista, mitä tässä leffassa tapahtui. Tämä oli varmaan niin mitään sanottu. Mutta siis se, mikä tässä oli uniikki, oli se, että tämä on David Hessin ohjaama. Että mä en muista näyttelijäksi, ei se varmaan itse edes näytellyt tässä, mutta niin kuin kuitenkin, että mies on tehnyt semmoistakin uraa sitten, että ei pelkästään näytellyt psykopaattia Krugi. Jees, hei, juu, semmoset setit mulla oli tällä kertaa. Halusin vaan jutella teille tästä Last House on the Leftistä, koska se on niin merkittävä leffa ja tämmönen pikku spesiaali tähän väliin. Kiitoksia, kun jaksoitte katsoa ja me palaamme taas asioihin myöhemmin. Mä en tiedä, koska mä julkaisen tämän, enkä mä en tiedä, mitä seuraavaksi tulee, mitä ennen tää tulee. Jotenkin. Tää oli vaan tämmönen ihan extempore heitto, mitä mä ajattelin, mä kuvaan tähän vaiheen, kun teki mieli. Okei, kiitti, moro! To avoid fainting, keep repeating. It's only a movie, only a movie. Only a movie. Take as only much a movie. As you can. Only a movie.